Tervetuloa mukaan ja matkaan kesäretkisarjaamme 2021, missä heinäkuussa ajelemme noin 1000 kilometrin rengasmatkan Suomen suvessa, lähinnä Savossa ja Keski-Suomessa. Tässä seuraavassa jaksossa on käymäkohteemme Haapamäen museoveturiyhdistyksen museovarikko sekä veturitallit siellä. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Helsinki Karavaanin kanssa. Museoyhdistys toimii lähinnä talkoovoimin ja tätä videota kuvatessani siellä kunnosteli vetureita kaksi kaveria, jotka olivat kotoisin Vaasasta ja Kärkölästä. Jos oli höyryveturipuistossa 3 miljoonaa kiloa rautaa täällä, sitä oli vielä enemmän. Veturin pöydän takapihalta näkyy. Veturi numeroltaan 1019 on päässyt siinä pikkasen huonoon happeen jo. Veturi numero 753. Höyryveturi numero 1422. Tämä on oikein komeasti ilmastunut, pitää ottaa oikein lähempää. Melkoisen massiivisia. Nämä on jousipakat, pyörät ynnä muut vetimet ja vitkuttimet täällä. Siellä on vähän höyryputkeenkin ja tuossa on tuo höyrykattila on sitten yläpuolella. Lättähattu on siinä odottamassa. Museon varikolla. Veturipöydällä tuonne huoltohalliin pääs. Nuohan olleet sellaisia korjaamoja, huoltohalleja, talleja. Tuollainen pyöreä laitoshan se sitten on kauttaaltaan. Pyörii tässä ympyrää ja toimii sillä tavalla. Näkyy tuolla talleissa sisällä olevan sitten noita näiden jälkeitä tulleita dieselvetureita. Ja tuossa on tuo lättähattukin, mikä tuo tosiaankin niin toimi matkustajaliikenteessä aikoinaan. Näissä halleissahan sitten näitä junia kunnostetaan. Tässäkin on mustaksi maalaus menossa. Tosiaankin niin alueen isäntää tässä jututin tänään. Ja jos joku tehdas saa tästä maalitehdas vähänkin vihjettä, niin sellaiset epäkurantit maalit, mitkä ei kuitenkaan sitten voi laittaa jakeluun, niin kelpaisi tänne kyllä näiden junien kunnostukseen. Lättähatun kunnostus siinä menossa ja jokainen näkee jo silmillään, että kuinka iso työ näissä on, kun hiotaan ja kitataan ennen maalausta. Eli varmaan talkoapukin ei olisi yhtään pahasta, myöskään materiaaliapu. Toivottavasti tämä minunkin videoni tuo jotain helpotusta tämänkin laitteen jälleen saattamisesta oikein niin sanotusti raiteilleen. Kun tulin alueelle, niin jututin vähän tuossa nykyistä alueen isäntää ja hän kertoi, että heidän resurssinsa riittää noin yhden junan kunnostamiseen per kesä. Ja kun näitä on täällä monta aika huonossa hapessa, niin kyllä siinä joku vuosi menee ilman ulkopuolista apua, että nämä saataisiin kuntoon. Mutta minä toivoisin, että tämä saa mahdollisimman paljon huomiota tämä video ja auttamaan tätä höyryveturipuistoa saattamaan nämä aikansa meitä koko Suomea kuljettaneet höyryveturit niiden arvoiseensa asemaan. Nyt mulla on tässä kaveri, joka edustaa. Kerropas, mitä yhdistystä sä edustat? Niin, no tässä on nyt tämä Haapamäen museoveturiyhdistys. Joo, ja teillä on nyt kunnostuksen alla tuossa tuommoinen iso massiivinen. No Risto, siinä on 1082. Tämä on ollut joskus 2000-luvun alussa muistaakseni liikenteessäkin, mutta se seisoi pitkään. Tätä nyt on kaverit kunnostanut monta vuotta ja on tässä näköjään vieläkin on hommaa. Joo, mutta tämähän on jo aika hyvässä kunnossa verrattuna noita, mitä tuossa ulkona näkee. No, nämähän on raatoja, joo. On tehty.
Ja mikä tässä oli tämän tota, no, 1082 numeroltaan? 1082. Että kuinka tota, no, tehokas laite tämä on, niin kuin 1500 hevosvoimaa? Niinhän se on joo, suurin piirtein se pitäisi siitä saada. Joo, ja kulkee sen 156, kun on oikein urta. Tämä on tavarajunan versio siitä Ukko-Pekasta. Että niin siinä tämä on vähän vähemmän kulkee sinne. Joo, tämä on vain 80 vehjä. Joo, 80 vehjä. Mutta siellä on, tuolla yhdessä junassa oli, että siellä on kilometri sitä putkistoa, niin paljon se tässä on? Saman verran varmaan, tämä on isoin veturi. Tämä on niin kuin sama tekniikka periaatteessa kuin se Ukko-Pekkakin. Joo. Siinä on vain isommat, siinä on kolme, tai tota, noin kuusi vetopyöräinen, tämä on neljä vetopyöräinen. Joo. Ja pienemmillä pyörillä niin saadaan vetovoimaa sitten. Tämä on niin, niin kuin tavarajunan käyttö. Silloin se ei kulje niin kovin. Mutta kattilat ja kaikki osat on vaihtokelpoisia kyllä. Joo, keskenään. Keskenään sen Ukko-Pekan kanssa, että ne on ihan sama vehje periaatteessa. Niin kuin. Tuostahan sitten näkee aivan selvästi, kun täällä on pojat ahertanneet, niin on ruosteet häipässyt tuolta noista pyöristä ynnä muista laitteista, mitä siellä on. Ja tämä alkaa jo kiiltämään. Siellä ulkona, kun nähtiin näitä höyryveturin vesisäiliöitä ja puuhiilisäiliöitä, niin ne oli siellä maalattu, huonosti maalattu ja huonossa hapessa. Tässä näette, vastapuolen veturi jopa tuolta heijastuu läpi ikään kuin peilikuvana, kun tämä on nyt maalattu ihan hiljattain ja on melko kiiltävässä kunnossa. Ei taida olla enää edes vahausta vai? Tämä on sitten viimeisin hankinta tänne, DB12. Joo. Tässä nyt sitten on hyvä esimerkki. Tämän oli yhdistys pelastanut. Tämä oli jo laskettu ruostumaan melko pitkälle, mutta se on tuotu tänne sitten kunnostettavaksi DB12. Tähän on sitten laitettu, vaihdettu moottori. Ei mikään uusi, mutta kuitenkin toimiva moottori, että silläkin päästään sitten aikanaan liikenteeseen, jotta se saadaan liikennöittävää kuntoa. Samainen veturi tuossa sitten. Siellä vähän niiden osia, purettuja ruosteisia osia tuossa kulkusillalla. Koko ketju sähkötuotannosta aina sinne loppukäyttöön saakka. Että. Niin, tämä kaveri kunnostaa juuri tätä. Elikkä tämä on ihan ehta sähköveturi tässä. Siellä on sähkömoottori ja siellä kerroppas vielä siellä lisää. Siellä on kuusakselinen veturi ja siellä on joka akselilla oma tasavirta DC-moottori. Joo. Ja tämä ei tarvi sitä johdinta tuonne ylös. No ei tarvi, koska se jauhetaan tuolla dieselillä. Joo. Eihän se nyt mitään ympäristöystävällistä ole, mutta tota, hyötysuhde on paljon parempi kuin noilla diesel-hydrodynaamisilla vetureilla. Että. Tässä on näköjään huippunopeus sitten tälläkin tuollainen 120 kilometriä tunnissa. Hän no on eihän se huippunopeus, ei vetureja silloin tätä koskaan huippunopeuksia, vaan suurin sallittu nopeus. Aha, joo. Kyllähän ne kulkee. Tämä on Haapamäen museoveturiyhdistyksen käytössä oleva veturi ja heillä olisi toiveena, että tälle veturille saataisiin paljon kuljetuksia. Nyt korona-aikana niitä on vähennetty ja niitä ei ollut juuri ollenkaan ja näiden talous on melko pitkälle kiinni siitä, kuinka paljon saadaan kuljetuksia. Eli kaikki teollisuus ja muut ihmiset, päättäjät, ketkä pystytte ison massipussin päällä lepäämään, niin tällaista pitää tukea. Nämä on käynyt kuulemma Ruotsissa asti tällä veturilla. Mistä te menitte Ruotsiin? Torniossa, Haaparannassa. Joo, joo. Tässä pari kesää sitten, silloin ei ollut vielä sitä tätä koronahommaa. Joo. Oli semmoinen englantilainen harrastajayhdistys. Ne oli tilannut koko junaa ja mehän mentiin ympäri Suomea joka paikassa. Eli sellaisenkin käyttöön, että juna voi tilata ja tällä saa sitten oikein vanhaa nostalgista tunnelmaa koko rahan edestä. Nyt haetaan vielä sitten vähän kuvaa tuolta ravintolavaunuista, muista vaunuista, mitkä tähän saadaan sitten perään, kun tämä halutaan tilauskuljetukseen. Tuohan se on sitten yksi vaunu, mitä saadaan mukaan, jos otetaan tuo veturi ja sillä kuljetus. Tällaista nostalgiaa tämä salonkivaunu sitten tuo tullessaan ja tämähän tulee asiakkaille sitten, ketkä haluaa, niin mukaan tuo veturiin. Ja tämä kun liitetään veturiin, niin se on sitten vasta juna, mutta hienot on tilat.
Tässä kohdin on sitten hyvä vaihtaa junaa. Siirtykäämme tuohon vanhaan puuvaunuun, missä on juuri vaunun sisäpuolella paneloinnin entisöinnit käynnissä. Joo. Joo, tämmöinen. Kyllä tämä on aika paljon jouduttu kato uusimaan. Joo. Nämä on ollut ihan mäkiä. No se nyt näkee. Kuka näihin rahaa järjestää? No niin, niin saa. No niitä on tähän saakka ollut ajoista, mutta nehän lupenneet nyt ihan kaikki rahat. Joo, joo. Täältä puuvaunun ramppusilta kuvailen nyt tuo vissiin kiskoauto tuossa nimeltään ja tältä täällä näyttää, tältä suunnalta kuvataan. Siinä on tuo ravintolavaunu sitten, minkä saa mukaansa jos haluaa. Seuraavassa jaksossa teemmekin jälleen hienon automatkan Haapamäeltä tuonne Kuhmoisten sataman matkaparkkiin ja matkalla me näemme näitä komeita suomalaisia järvimaisemia, kuten tässä tämän salussärkän. Täytyy tässä todeta muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta kelien suosivan meitä lähes koko tämän retkemme ajan ja aurinko on paistellut hyvin ja olemme saaneet tällaista nättiä autovideokuvaan hyvinkin paljon. Näihin kuviin ja tunnelmiin on hyvä päättää tämä jakso. Jos pidit videosta, peukuta, tilaa kanava ja kommentoikaa, mitä piditte videosta.